ei kai se auta kun aloittaa. Ehkä tästä tulee joku päivä kuulkaas rentoa, mutta me ollaan kannustettu kuskeja tänä kautena panostamaan sosiaaliseen mediaan, rohkeammin kuvaamaan asioita mitä teette ja nyt haastan itseni tekemään aivan samoin. Eli toivotaan, että tähän löytyy semmonen kiva rentous ja oma tyyli. Ja tänään olisi vuorossa tämmönen My Day. Me ollaan lähdetty Kokkolasta aamulla aikaisten. Täällä on plussan puolella ja vettä sataa. Ei aivan ehkä semmonen ihanteellisin talvikeli. Mutta onneksi tänään ei olla menossa ulkoilemaan, vaan me lähdettiin kuulkaas yhteistyökumppani kiertueelle. Tänään me aloitetaan etelän kohteista. Eli meillä on luvassa useampi yritys, missä käydään vierailemassa, ketkä on lähtenyt tukemaan tätä kautta. Ja halutaan antaa jokaiselle yrittäjälle se aika, mikä heille kuuluu. Ja kertoa vähän, että minkälaisista yrityksistä on kyse, minkälainen tausta on lajin parissa. Ja muutenkin päästä ihan itsekin tapaamaan näitä yrittäjiä. Niin semmoista. Katsotaan minkälaista tästä tulee. Toivomme rentoutta. Ja joo, hyvä tästä tulee, eikö tuu? Tulee. Joo. Pysytään niillä täällä valossa. Joo. Kuulkaas, Powerparkki vähän erinäköinen kuin tossa kesällä, kun pyörähettiin, mutta minnes me tullaan? Roadhouse. Tää on kuule vakituinen pitstoppi. Ja parhaat kahvit, lounas ja tällä kertaa me napataan kaffetta mukaan. Tervetuloa Roadhouseen. Powerparkkihan on meidän tämän kauden yksi isoimmista yhteistyökumppaneista ja täältähän löytyy siis vaikka ja mitä. Tää on kauppakeskus, ruokakauppaa, ruokaa, vähän alkoholiaikuisten tuotteita, lounas. On kesällä syöty todella paljon täällä. Hyvää lounasta. Napataan kahvit mukaan. Hei. 2 kahvia. Kahvit napattiin mukaan, mutta kyllä se täytyy vähän käydä kattoon kisapaikkaa. Finaalihan fiilistelee. Kisaathan ajetaan finaalikilpailut Powerparkissa. Tossa näyttekin on vähän kauppakeskusta, eli palveluita löytyy. Ja majoitusta löytyy, niitä on jo varattavissa. Mutta käydäänpä vähän kattoo, että miltä tää sateinen Powerparkki tänään näyttää. Finaalit ajetaan tosin maaliskuun viimeinen viikonloppu, perjantai, lauantai. Muut kilpailuthan meillä on lauantai, sunnuntai, mutta täällä vähän sumuiselta näyttää, mutta ei vitsi, mihin tää kuvaa? No joo. Niin, poiketen muista viikonlopuista, niin meillähän on täällä sitten Palasehallissa lauantaina palkintogaala, iltakemut. Eli katsomoja. Täällä näkyy, siinä on ensimmäinen katsomo. Vähän ei kuvaa kyllä, nyt on vähän sumuinen tämä, mutta siellä on meidän vippi. Sitten tuolla näkyisi Palasehalli. Eli kokonainen halli. Sinnehän tulee siis eri yrittäjä, näytteleasettajia, ihan kaikenlaista ja illalla se muuttuu lauantaina sitten palkintokaalaksi. Siinä on Palasehalli, on komia, iso. Tuolla näkyy sitten erilaisia. Eli toi pitää leikata pois, ei mitään erilaisia. Ajappa ton varikon kautta vielä. Eli jos tässä on Palasehalli, niin tätä nyt tekee. Palasehallin nurkaltahan meillä alkaakin sitten tää varikkoalue. Eli kokonaan tää alue tulee varikoksi ja
tästä onkin sit suora kulku tonne. Vielä on vähän opettelua tämän kameran käytön kanssa. Sori, jos jäätte vähän matkasta. Ajataanpa käymään sitten vielä tuolla. Käytiin ihan katsomassa asti. Käydään ihan katsomossa. Tästähän onkin sitten kulku tonne kisapaikalle, mutta täällä olisi meidän vippi. Tuolla näkyy vipin terassi ja täältä pääseekin sitten tähän A-katsomoon. Palataanpas pian. Tässä melkein pääsee jo fiilikseen, kun täällä sataa tämmöistä lunta. On kyllä. Mutta kattokaa, katetut katsomot. Tähän tulee maalihyppyri. Voitte jo kuvitella tämän kaiken. Minä ainakin. Tuolta kiertää tonne. Auton pohjalle tulee lähtöpaikka. Ja käydäänpä kattoon täältä vielä. Ei kun ei tästä pääse. Tuolla meillä näkyy vippi. Eli toi katettu terassi koko matkalta tohon vippiterassia. Siellä on toinen katettu katsomo päädyssä. Joo. On kyllä. Tästä tulee huikea finaali. Kauden päätös. Tuskin maltan odottaa. Mut hei, jatketaan kumppanikiertuetta. Powerparkki nähty, kahvit napattu. Ja seuraavana suunnataan Tampereelle, mutta katsotaan siellä mitä sitten tapahtuu. Joo, päätettiin napata Seinäjoelta tämmönen siirtoauto kohti Tuusulaa, koska ollaan ehkä menossa hakemaan meille kaudeksi jonkun näköistä autoa, mikä ei ole tämän näköinen, vaikka sama merkki taitaa ollakin. Ja tämähän yllätti meidät aivan täysin tämä. Niko, kerro vähän, mikä auto tää on. Oota. Pullakaappi. Onneksi ei ole pitemmästi kuin Seinäjoelta Tuusulaan, mutta meneehän tähän näin. Kerropa vähän, tää ei ollut rajoitettu, huomasit se ensimmäisessä. No joo, onneksi päästään joskus kohteeseen, katsotaan. No niin, mutta siis tää on ihan tämmönen Ihan kunnon peli. kokemus tämäkin. Eli joo, ajellaanpa tää tästä Tuusulaan, mutta ennen määränpäätä tälle autolle, niin mehän napataan sitten se ihan oikea auto. Täällä ollaan. Oho, kuulkaas, Veholle on nyt saavuttaa. Lähdetäänpä katsomaan, ketä täältä löytyy. Ja täällähän meillä onkin Veholta, kuule, Ville. Moro, moro. Moi, te tulitte hakemaan autoa. Kyllä vaan. No niin, morjes. Lähdetään, tuu vähän näyttää, että mitä teillä täällä on ja kerro vähän tästä teidän liikkeestä. Ollaan täällä Veho Pirkkalassa ja meillä on täällä automyynti. Sitten meillä on täällä vauriokorjaamo. Tää on meillä Vehon toisiksi suurin piste. Vehkalassa on isoin, mutta me ollaan täällä sitten hyvänä kakkosena. Meillä on täällä, me huoletaan pakettiautoja, sitten me huoletaan raskaita kuorma-autoja ja sitten erikoisajoneuvoja ja kaikenlaista raskasta. Aivan. Lähdetäänkö katsoa, minkälaista olette meille nyt kehitellyt tähän alkukauteen ja kiertueelle? No voidaan mennä katsomaan. Mennään tuonne korjaamon puolelle. Kyllä vaan. Hyvä. Siis mehän tultiin hakemaan tällaista rintteriä talviksi käyttöön, mutta katsotaan vähän mitä muuta täältä Veholta löytyy. Moro, Julia. Moro. Latomäen Jari, terve. Moi. Mitä sä täällä Veholla teet ja myyt? Mä oon kuorma-automyyjänä, eli myyn vähän raskaampaa kalustoa, en noita pakettiautoja myy, että tämmöisiä kuorma-autoja. Okei, kerro vähän, että ketkä teillä on asiakkaana ja minkälaiset kaikki ominaisuudet, toimitukset? Kerro vähän tästä. Asiakkaana meillä on pääsääntöisesti yrityksiä, hyvin vähän yksityisiä, eli aina löytyy joku, joka haluaa kuorma-auton ihan omaankin käyttöön, mutta kyllä se varmaan on yli 99%, joka on yrityksiä.
Ja meillähän löytyy sitten kalustoa vähän pienemmästä kuorma-autosta oikein isoonkin. Okei. Pitäisikö mä käydä vähän kuitenkin katsoa, että siis mullahan ei kortissa riitä kirjaimet tämmöiseen, mutta lähdetään vähän kuitenkin katsoa, että miltä täällä sisällä näyttää. Oho. Tää on kyllä niinku vissiin ihan täysin uusi. No tää on ihan täysin uusi, menee asiakkaalle varmaan vielä tämän joulukuun lopun aikana. Ja näitä menee sitten useampi. Tää on viimeisintä viimeistä, mitä meiltä löytyy. Isointa ja kauneinta. Oho. Löytyy kamerapeilit ja multimedianäytöt, jääkaapit, 2 sänkyä. Tää on tarkoitettu ihan semmoiseen, että täällä asutaan useampi viikkokin kerralla. Vasemmalla jalallani siellä aika ylhäällä sivussa on painike. Siis täällä? Joo, jalalla sinne sivuun vielä. Siis sivuun siellä, sä tunnet, siellä on sellainen painike. Tunnenko? Joo. Siis Asu varmaan jo Joo. kärki. Mitä Paina sitä. Okei. Ja nyt sulla on niinku ratti, se tulee sieltä. Noin. Niin tähän saa aika hyvät No joo, nyt tää on niinku munkin kokoiselle Niin. ihmiselle. Vielä penkkiä eteenpäin luultavasti täältä. Joo. No niin. Sitten täältä löytyy kaikki sivutuet ja ristiselän tuet rupeaa tulemaan sinne. Penkin saa hierovana, ilmastoituna, nahkasena, Joo. kaiken näköistä. Kannattaa tulla asioimaan tänne. Sanottaisiko, että olen myyty. Oho. Siis joo, me ollaan nyt tässä sisällä, niin kuin näkyy, niin seisomakorkeutta löytyy ja täällä tämmöistä asumismukavuuksia. On 2 sänkyä, että mahtuu ihan 2 ihmistä tänne näin yöpyyn. Ja tosiaan ihan talveen myöten pysyy lämpöisenä yöt ja Tänne oli tulossa mikroauto-uuni ja vierään ei ole varusteltu. Ja sitten Ei. jääkaappi. juu, Eli täällä tää on on- jääkaappi ja tän saa vaikka 2 jääkaapilla. Tämmönen. Kiitos kun esittelit. Siis tää oli, Ei mitään. tää oli kuule ihan Tää on, mukava lisää tähän. joo, tässä on vielä kamerapeilit, eli tässä ei ole perinteisiä sivupeilejä, vaan ne on tommosilla näytöillä. Ja tää yksilö käytännössä ajaa itsekseen, eli tässä on aktiivinen ajoavustin, ei tarvitse kuin vähän ratista pitää kiinni, niin se menee kaistalla itsekseen. Ja mutkissakin vielä. Oho, tää on nykyaikaista. Kannattaa tulla jutulle, jos on tämmöiselle tarvetta. Joo. Niin vielä mulle aina tärkein, minkälaisella systeemillä tää kulkee. Onko ihan... Tää kulkee dieselillä vielä. Oh yeah. Meillä löytyy myös sähköversio tästä, joka on ihan käytännössä samannäköinen kuin tämä. Kyllä. Mutta kaikkea löytyy. Joo. Kaasua meiltä ei löydy, mutta sähkö ja dieseli. Tää oli hienoa, että tää oli dieselivehe. Kannattaa tulla tsekkaa. On hieno. Tässä se nyt kuulkaa ois. Tällä lähdetään liikkeelle. Tuohon niinku tänne päin niin katsotaan. Ville pisti meille kuulkaas popit soimaan, niin käyhän näytin. Ja siis täällähän kattokaa tällaiset ihanat jalkatuet. Voit nostaa väsyneet jalat vaikka kiertueen päätteeksi. Ja pitäisikö tuon ammattilaisen tulla kertoa vähän tästä autosta, että tarkempia speksejä ja joo, kerro vähän, ota vaan käteen. Okei, kiitos. Joo, eli te saitte nyt tämmösen ihka uuden Mercedes-Benz 319 sen Sprinter A3 retkeilyauton. Ja tässä on tosiaan äärimmäisen hyvät varusteet ja tällä, jos jollain on mukava taittaa matkaa. Niin kuin tuossa sanoit, niin väsyneet jalat ja mieli lepää tässä jos jossain niin viimeisen päälle ja tässä on kaikki tarvittavat, mitä teille pitää olla. Täällä voi vähän evästää, täällä voi pitää juomia kylmässä. Täällä voi huilata ottamalla sängyn tuosta ja painamalla puuta. Tää on Hifix Interiorin valmistama korityö tähän.
suomalaista huippuluokan käsityötä ja mä uskon, että tää on teidän tarkoitukseen enemmän kuin sopiva laite. Miten nää nousee näitä? Näytäpäs vähän, että miten tää nyt toimii, jos me laitetaan tästä. Täältä sitten niin avot. Oh yeah! Metkö pitkälle? Joo. Hyvä. Kyllä, on kova. Ja sitten taas takaisin työasuntoon, niin noin. Kiitos Ville, kiitos Veho Suomi ja lähdetään kattoon toisella videopätkällä sit vähän yksityiskohtia. Niko saa kertoa vähän ominaisuuksista ja muista, koska se on meidän autoammattilainen. Kiitos Veho ja kiitos Ville. Kiitos teille. Kuten aiemmalta tuosta videolta jo näittekin, että Veho Suomi on meidän tämän kauden yksi isommista yhteistyökumppaneista ja kuljettaa meitä läpi kauden. Me saatiin sieltä, mikä me myöhemmin esitellään, tämä auto, mutta me saatiin tosiaan sprinteri ajoon, millä me nyt kuljetaan tämä yhteistyökumppani kiertue. Ja olihan tämä reissu. Tämä oli niinku reissujen reissu tähän asti. Mehän nyt pitäisi olla varmaan Kokkolassa omassa sängyssä, mutta me ollaan Nurmijärvellä. Käytiin hakeen Riihimäen Jyskistä meille tänne vähän sisustushommia. Tosiaan meillä oli siirtoauto, mikä piti ajaa Tuusulaan, mutta se sippasi Riihimäen ABClle, josta Hinuri haki sen sitten pois, mikä ei nyt minua itseäni haitannut, kun pääsin tämän upean luomuksen kyytiin. Mutta joo, ajettiin sitten Riihimäen. Niin sähän tosiaan ajoit sillä pulla-autolla. Niin minä ajoin, kun Niko ajoi tällä upeudella. Niin minä ajoin pulla-autolla perässä ja voi ei, se sippasi Riihimäelle sitten. Mutta joo, sitten me ajoimma Jyskiin ja mentiin sisään ja sanottiin, että me tarvittaisiin vähän sisustushommia. Löydettiin pari tämmöistä aivan uppeata patjaa, vähän tyynyä peittoa, jonka jälkeen ajettiin sitten tämmöiselle nesteasemalle Nurmijärvelle. Joo, alkaa olla vähän aivot väsynyt, mutta huomenna jatketaan. Oli sinne Jyskissäkin ihmettelemistä myyjille. Oli. Tämähän siis meni niin, että mä sanoin, että me pärjätään yhdellä patjalla. Meillä on kotona patjoja ja me aletaan ostaa ylimääräisiä. Niko sanoi, että no, saat päättää niin kuin aina. Niin kuin aina. Huom alkuun sai päättää. Joo. Että saan päättää. Mä sanon myös, että mä otan 1 patja, 2 tyynyä ja 1 peitto. Ja me päästiin autoon. Niin kassalla myyjä vaan totesi, että no älkää menkö kauas tuosta pihasta, että hyvää yötä, että kattokaa nyt, että sopii sinne. Ja päästiin autoon ja Niko kiskasi taikaan patjan tähän ja tää jäi ihan tyhjäksi tästä, kun siis tää on ihan törkeä leveä, tää on varmaan joku 160 senttiä. Ja niin siinä sitten kävi, että Niko ei enää kysellä. Enkä ottanut päättää. Ja niin minä nielin tappioni ja jäin odottamaan laittamalla tyynyihin päälliset ja Niko tuli sitten toisen tämmöisen patjan kanssa ja totesi, että kyllä me otetaan 2, kunnes tässä pari tuntia pötköttäneenä pian, niin totean, että onneksi on mies, joka tietää mikä on hyvä. Joten meillä on nyt 2 patjaa ja tää on, Siis tää on hyvä. täyssänky. Joo, täyssänky. Semmonen. Mut huomenna suunnataan Finjektorille ja Eurovakaanille. Eli meille on tulossa vielä peräkärry talveksi käyttöön. Ja Finjektori, yksi ihan todella tärkeä kumppani tällä kaudella, niin mennään tapaamaan Marko Suurnäkkiä heidän liikkeelle ja vähän lounastetaan ja kuvaillaan teille sieltäkin, että saadaan näille meidän kumppaneille näkyvyyttä, koska he sen ansaitsevat. Olisiko Nikola vielä jotain kuuluisia illan sanoja ennen huomista päivää? Helppo, ettei sano enää yhtään mitään. Pitäisikö alkaa nukkua? Joo, hyvää yötä. Huomiseen.